käynyt täällä viimeksi, kun kävin, niin tuli niin iso pesä kirjoja ostettu, että sitä ihmetteli sen jälkeen, että missä välissä nämä ehtii lukea. Mut täällä näyttää olevan kova tohina päällä tuolla varsinaisella salipuolella ja katsellaan, mitä ehdin tänään katsoa ja ehkä jonkun kirjankin ostamaan. Ja tämä kirjahan on todistus siitä, että ihmiset tiesivät, minkä tiesivät vuoden 17 loppupuolella ja vuoden 18 aikana. Että siinä se... Täällä on isona teemana tietenkin Suomi 100 tänä vuonna, että tuossa on juuri taustalla. Joen Donner ja kumppanit keskustelee heidän kirjastaan, johon on koottu näitä päiväkirjamerkintöjä 1917-1918 Helsingistä. Ja tietenkin siinä on tämä muutoskausi ja sisällissota keskeisessä osassa. Mielenkiintoinen kirja ja tietenkin koko aihehan on erittäin mielenkiintoinen, jota varmasti tullaan 1918 teemaa käsittelee ensi vuonna, kun tulee 100 vuotta kuluneeksi siitä. Siinä on varmasti paljon asioita, joita pitäisi vielä perkaa ja miettiä, että miten me ollaan ne meidän valtajulkisuudessa kerrottu ja koulukirjoissa ja muualla. Hyvä teema. Nyt pitää kyllä saada jotain syömistä. Tässä meillä on tämmönen japanilainen kasvisateria. Tässä on soijaa ja sieniä ja alla näkyy riisiä ja kohta päästään testaamaan. Että... Onko sinulla ehkä tässä vaiheessa kysymyksiä? Onko kaikki käynyt läpi? Mitä kaikki matkoja sulla tulossa? Nyt asia paljasti jo viime laivalla Itä- ja Vanmeluun. Mä oon menossa Tokioon viikolla. Aika menee siis kattotermi ikään kuin kaikille YouTubessa tapahtuvalle toiminnalle. Sinne alle menee blogaaminen, pelivideoiden tekeminen ja niin edelleen. Mutta kun on syksy, niin kukaan niin kuin videoita on koulussa ja masentaa ja on töissä. Ja niin, on varmaan jotain muutenkin tekosyytä, tai syytä on myöty. Ehkä lukee kirjoja. Niin, ehkä lukee käsikirjaakin, sekin on mahdollista, mutta kaikilla laskee näyttökerran. Ja 4 tubettajaa laittoi mulle viestiä, että no niin, mitä täällä oikein tapahtuu. Mun kaikki videot yhtäkkiä laskee hirveätä vauhtia. Mitä mä oikein teen, onko tämä mun juttu jotenkin pielessä tai jotain, mä vaan sanoin, että ottakaa ihan iisisti, mä oon tehnyt tätä jo vuoden, niin mä tiedän, että mitä täällä oikein tapahtuu. Mä oon tämmönen alan ammattilainen. Ja tää on kohta me lähtee nousuun. Ja no niin, nyt on päästy pois kirjamessujen hulinasta ja väkeä riitti paljon ja hyviä tilaisuuksia, oli mielenkiintoisia puheenvuoroja kirjailijoilta ja aika monta kirjaa taas tarttu mukaan. Yritin välttää kirjojen ostamista, yksi kirja piti ostaa, joka oli tilattu etukäteen, mutta sitten näin kyltin, missä luki, että 2 euroa. Kirjat kun kirjat, niin sinne eksyin ja sitten tuli ostettua aika laista. Saatte tässä nähdä, mitä kaikkea tuli ostettua. Tämä on tällainen kirja kuin Taikavaras. Älä koskaan käännä selkääsi lohikäärmelle. Tervetuloa ehtoisen maagiseen kaupunkiin. Selviää myöhemmin, mistä tässä on kyse. 2 euroa. Chydeniuksen levy. Varmasti hyvä. Tässä on mun pojalle tämmönen kuin romisko, riepu ja iso riipiä. Mielenkiintoinen kirja. Kaupunkiin saapuu syysmyrsky ja sitten tapahtuu kaiken näköistä. Sihis ja merisirkus. Lisää kirjoja luettavaksi. Tässä on pojalle taas mielenkiintoista. Onko joku viikinki ja jotain muuta? Tämä ehkä sopii tämmöiseen Halloween-teemaakin. Sitten tässä on Tiiatilas tämmöiseen kirjan, Punaisten naisten tiet. Tämä on sitä samaa teemaa, mitä tuo messullakin näkyi paljon, eli 1917-1918, sana mennä solmuun suussa, mutta näin. Eli sisällissodasta kertova kirja ja nimenomaan vielä naisten asemasta siinä. Varmasti mielenkiintoinen kirja. Tästä Jön Donner puhui siellä. Tähän on kerätty niitä päiväkirjoja, mitä ihmiset on tehnyt silloin 1917-18 Helsingissä, kun Suomi itsenäistyi ja käytiin sisällissota.
aion lukea tämän ja saatte ehkä kuulla sitten myöhemmin, että millaista tämä oli. Tämä nyt oli ehkä tämmöinen heräteostos. Joku voi sanoa tätä ehkä turhakkeeksikin, mutta tämä on siis Kasvit vastaan zombit. Olette ehkä pelanneet semmoista peliä, niin siihen tarrakirja. Ja katsotaan, kumpi lapsista tästä tykkää enemmän. Ja sitten vielä yksi kirja. Tämä tuli ostettua myös. Vesta Linnea, Mieli mustaa. Me oltiin Tampereen katsomassa viime talvena näytelmää Vesta Linnea ja se oli oikein mielenkiintoinen. Ja ajattelin ostaa tyttärelle tämmöisen kirjan, niin pääsee vähän tutustumaan, että mistä on kyse. Jes, tämä video päättyy tähän tällä kertaa. Katsellaan, mitä tulee. Mä yritän tänä viikonloppuna puskea uuttakin videokehiin. Mulla olisi muutamakin teema, mistä pitäisi puskea sitä, mutta päätetään tämä tähän ja hyvää perjantaita ja mukavaa viikonloppua kaikille. Sä voit edelleen painaa sitä nappia siinä. Jos tämä video oli sun mielestä hyvä, niin paina sitä nappia ylöspäin. Ja jos tämä oli aivan surkea, niin paina sitä nappia alaspäin. Ja sit suosittelet kavereille, että laittaa minun Tube-kanavan tilaukseen. Moi!